saapii häipyttää. Miten tunteet vois jäädyttää? Sä oot. Saas ilman, saapii ilman, etin ihmisjoukostuun. Puhut mulle, sun tuttuille, otin ettees tuntis muun. Vähän ontoa, itse katon osin, niin kuin viime yöt, et saa musta käsiä irti. Vaik sä sun tuntuu, niin se hyvältä tuntuu. Ois viisaampi häipyttää, nyt tulenkin mietin leikin. Miten tunteet vois jäädyttää, kun sä oot mietin heikin. Parinaan, en sun kissaa, voiko ihminen kuolla kiivaan? Aina kun ollaan ihoa vasten, mä saan sun olevan muoden kolmannen asteen. Olkielot saanko vielä yhden kasteen, mun syntien taasteen. Miten tunteet vois jäädyttää, kun sä oot mietin heikin. Saapii on niin kuva, mut jäätymään. Sä oot. Selostaja Skipperi Sigma Silvennoinen. Kiitän tästä illasta. Ja me nähdään sitten toukokuussa Euroviisuissa Lindan ja Peten kanssa. Sillä välin rakas ystävä, rakas viisuystävä.